Moikka kaikille, mä oon laivatietäjä. Tänään on viimeinen kokonainen päivä Ruotsissa. Ja me herättiin puoli tuntia sitten. Kello on jotain 11 Suomen aikaa, niin oli aikakin herätä, mutta mä en tiedä mitä me tänään tehdään. Että mennään ainakin syömään aamupalaa ja katsoo sitten mitä tehdään. Mutta joo. Tänään tulikin komea keli tänne. Tosiaan me siis lähdetään huomenna täältä, eli huomenna taas laivalle. Aamupala syöty. Nytte hampaiden pesu. Ja sitten mennään taas, mitä ainakin editoida video. Ja sitten mietin, että jos mennään vaikka uimaan tänään. Hampaat pesty. Nyt mä alan editoimaan video. Ja sitten pitäis varmaan mennä uimaan vielä. No niin, video on editoitu, mutta tästäkin tuli 3 minuuttia. Okay, se enää, mutta siitä tuli 3 minuuttia 53 sekunnin video, että aika lyhyitä, mutta ehkä parempi kuin ne viime vuoden jotkut 20-minuuttiset videot. Ei kukaan jaksanut katsoa niitä, mäkään jaksanut katsoa niitä. No niin, nyt me mennään taas uimaan jälleen kerran. Tää ollaan pari kertaa menty pyörällä, mutta toinen kerta kun kuvaan tän menon, että joo. Tällä hetkellä ei ole vielä missään keskellä mettää, mutta se on ihan just. Hampurilaistime taas vaihteeksi. No niin, syötiin siinä yhdessä kohtaa ja pelattiin oikeastaan nyt koko aika, mutta nyt mennään taas uimaan, koska siitäkin uimisesta varmaan 2 tuntia tullut täyteen, niin let's a go. No niin, ollaan tultu uimasta jo pari tuntia sitten. Joo, mä en kuvannut oikeastaan yhtään. Me ammuttiin vähän semmoisella ilmakiväärillä ja nyt me pelataan taas Minecraftia ja kello on 8:20 Ruotsin aikaa. No niin, tossa toi laiva edistynyt vähän enemmän. Ne jotka arvaa mikä se on, niin se eka joka arvaa sen kommenteissa saa shoutin videolla, se on vissi. Minä lupaan sen. Mut joo, en tiedä mitä tehdään. Varmaan paljon taas tänäkin iltana. Let's get into this ship. No niin, me tultiin pois saunasta. Meillä ei ollut paljon, meillä oli sauna. Mut joo. Käytiin syömässä vielä nopee makkaraa tuolla sisällä ja nyt mennään nukkuun, koska huomenna ajetaan Tukholmaan. Mutta tää vlogi siis tulee vasta 2 päivän päästä, että mä en ehdi editoimaan sitä välttämättä huomenna enää aamulla. Joten joo, eli sitten tästä kun tän näette, niin toi huominen risteilyvideo tulee sitten lauantaina. Joo. Mutta joo, nähdään ensi videossa ja moro.